Hyvä tekaksi. Etukäsi, takakäsi, eikä tuolle tulla sen vasuri ja lyö takakäden oikein. Sieltä lähtee yksi. Kaksi. Lyö. Yksi, kaksi. Kaksi. Ei tarvitse tehdä, kun pyydät yksi, kaksi. Eli pum, pum, noin. Jalaksi. Pum, pum, noin. Pum, pum. Sieltä ihan rentona sinne. Jalat, kädet, ei jännitä yhtään, vaan ihan. Ei, mutta kyllä sitä tulee väliin semmoinen fiilis, että nostaa turhaa olkapäin. Joo, mä tiedän. Kyllä pitää ihan rentona, niin tulee voimaa kenevä. Rentona heität ja lyöt. Yksi, kaksi. Yksi, kaksi. Muista suojaus. Kaksi, heti vaan suojaus. Ja nyt lyö takakättä vaan. Nyt tyrmäys lyötee. Hyvä. Terävi. Noin. Terävi vaan. Hyvä lähtee. Hyvä rentosti. Muista hengittää. Mitä se sanoo, sonni? Ja sieltä lähtee. No hyvä, nyt oli kova. Nyt oli hyvä. Siinä olisi isäukko jo pudonnut. Noi, hyvä. No ja nyt heität kaksi kertaa noin ja sit takakäsi. Sitten jälkeen. Yksi, kaksi. Joo, just toi. Kun haluaisit sä ravita. Ja noin. Kyllä. Noin, hyvä. Noin. Noin, hyvä. Tule. Ja takakäsi. Vielä lähtee. Hyvä. Yksi Suomen historiallisimmista. Hyvä. Tällä on tavattu. No ja nyt ota happea.